Terve! Viime videolla käytiin Hollannissa. Amsterdamista haettiin hyvät keksit. Sitten lähdettiin sieltä ajelee Zandvoortin formularadan kautta Rotterdamiin ja käytiin siellä kattoo rahtisatama ja lähdettiin sieltä Teslan tehtaalle Tilpuriin. Sitten ajettiin siitä Belgiaan. Nyt ollaan varmaan Belgiassa. Sitten tultiin Belgiaan. Täältä löytyi tämmönen joku linna mikä lieni. Käyväs tsekkaa. Verviers. Joo. Belgiassa ajettiin siis vaan maan läpi ja tarkoituksena oli mennä Luxemburgiin ja nähdä Luxemburgiin ja jatkaa sieltä sitten kohti Sveitsiä. Siinä on Luxemburg. Tänne lähet. Mikäs on Luxemburgin keskusta? Mitään tietoa? Ei oo kyllä mitään tietoa. Luxemburg vaan jäi tähän väliin, niin ei oikein keretty tutkia sieltä mitään kivoja paikkoja edes. Sitten ollaan Luxemburgissa. Kas sillä on lataus vielä. Tää on varmaan keskellä. Tää on mieltä. Tämä hiirenpaska tässä on Luxemburg. Juna-asema. Tuli tämmönen hieno vesijutska mikäli vastaan, niin oli pakko pysähtyä. Ja sit tuolla olikin joku tommonen ihme silta nähtävyyshomma. Koitettiin vähän googlata, mutta ei löydetty. Eikä jaksettu mennä sitten yhtään enempää sinne. No niin, sit tulee ensimmäinen laturi, kun testataan vähän, että ei oo superlaturi, niin katsotaan miten toimii. Korttimaksuautomaatti löytyy, mutta katsotaan miten onnistutaan. Tää laturi toimi hyvin, yes. Sitten Elangin Saks. Niin, se varmaan on. Oppu oli ihan innoissaan, kun kollegat paino hommaa, niin se oli pakko kuvata videoa. Ja heti aamusta taas liikkeellä. Sitten tultiinkin ihan yhtäkkiä Ranskaan, kun oltiin Saarbrückenissä yötä, niin se oli ihan Ranskan rajalla. Mennään täällä pieni päivä. Tultiin Sellille, mutta mennään tänne tuosta näkyvän polttoainehintoja. Ei oo tarve ladata, mutta kyllä me nyt vähän testataan tämmönen laturi tästä, kun kerta löytyy. Katsotaan miten tää toimii. Kato perkele, kyllä se vaan siitä lähti. Yes. Alright. Sitten lähdettiin aurinkoenergialla lataamaan. Kyllä se tämmönen pitäisi saada. Kyllä vähän oli kallis hinta, mutta ei se mitään haittaa. 80 kilowattia työntää. Mennään sillä. On selliä. Nyt ollaan Ranskan puolella.
Ja. Tossa missä visiona. Heti kun päästiin Ranskaan, niin piti kaivaa kuvetta. Nyt on hieno asuntovaunu. Ihan törkää hieno. Taas tullaan lataamaan. Kauheet ostoskeskukset täällä. Tästä tänne oikealle mennään. Täällä on onnenpyöräkin tuolla. Sinne ei kyllä mennä, mutta viimein Tamperehan on vihreän parkki. Siinä on pesukatukin. Kentucky fucking chicken. Just wash. Ja siitä heti löytyy laturit. Tänne täräytetään. Pikkusen lenssu iski päälle, kun on ollut ilmastointi pari päivää päällä. Niin täältä löydettiin. Sitten lähdetään kiertelemään vähän. Täällä oli ihan törkeän kiva ostoskeskus tämmönen, mikäli olikaan, niin perhana oli joku Ranskan pyhäpäivä, niin kaikki oli kiinni. Täällä on joku Tivoli täällä. Nyt vähän natsoja aamupalan päälle. Oli niin hyvän näköinen ruokapaikka. Aika siisti ravintola oli. Take videos of every charge station. Finland. Finland. Yeah. Yeah. Tää oli jotain Strasbourgin jotain pikku laitan kamera. Kiva elää Ranskassa opun kanssa. Sveitsiäkko. Ois vaan tämäkin kyllä jäänyt näkemättä ilman latausta. Sitten tuli ensimmäisiä viinitarhoja tämmösiä lienni. Mitä liennää on, niin pakkohan oli käydä tsekkaamassa. Kulutus on huomattavasti pienempi täällä lämpöisessä. Tää oli kyllä hauska, kun Sveitsin raja-asemalla oli suomalainen nainen, mikä otti meidät vastaan ja sanoi vaan, että nyt teidän täytyy ottaa tää vinjetti tästä näin. Pikkusen oltiin ihmeessä. Sitten tultiin Sveitsiin. Lähdetäänkö oikein kautta?